English prowadnik u was jest chai? Chai? Niet. Haluatko oppia venäjää helposti, hauskasti ja lähes huomaamatta? Meillä olisi korttipeli, tosi yksinkertainen, jonka kuka tahansa voi oppia nopeasti, jota voi pelata millä tahansa porukalla. Ja mitä enemmän pelaat, sitä enemmän opit. Mä oon Jelena Kivinen ja mulle tuli tämä idea Siperian radalla, kun me pelattiin semmoista venäläistä perinteistä peliä korteilla. Sitten tuli mieleen, että voitaisiin pelata sitä niin, että niissä korteissa olisikin jotain ruokia tai jotain esineitä, mitä kysellään kaverilta, niin sitten oppii muutakin kuin ne korttien nimet. Saatiin sitten kehitellä tällaista peliä muutaman kaverin kanssa. Mä olen Juho Takalo ja mä toimin tässä projektissa graafisen suunnittelijana. Hei, olen Saini Laudanen ja tulen tekemään kauniit vesivärikuvitukset tähän työhön. Ja minä olen Lauri Olanko. Toimin tässä mukana lingvistisenä konsulttina auttamassa ääntämysohjeiden ja kirjoitusasujen suunnittelussa. Meidän porukkaan kuuluu vielä Veera Minkin, joka on myös toiminut tässä kielen ja ääntämisen apuna. Toivon, että kiinnostutte tästä pelistä. Peli on tosi hauska, tosi yksinkertainen, tosi helppo ja varmasti opitte venäjää. U was jest vino? Da, skolka. Pelin nimi on Hamstraajat.